tästä se matka Sikirikiaan kalliolle alkaa. Sikirikia rock. Kaupunki ollut täällä joskus. Kauan, kauan sitten. Täällä oli Watergarden. Tässä myös, mutta vettä sen. Tänne sitä nyt on tullut. Miten se nousu palkka? Pitäisikö noin laskea? 1200. Pitääkö se paikkaansa? Mutta palautetta ei pidä. Opinnot on ainakin vallattuneet. Tässä on me satakunta askelta noustu ja on tuota, mitähän mä tulin luvanneeksi sitten. Ennen kuin tuonne ylös noussu. No, välitasanne saavutettu. Siinä on ollut aika iso leijona tossa, jos tossa on kynnet. Tulipa hyvää aikaan, kun en noiden kanssa noussu ylös. Muurahaiset sieltä vaeltaa. Kukaan ennen noita pitkistä rukista. Todennäköisesti vaeltaa. Nousu on alkanut, viimeinen nousu. Vielä satakunta. Ja sitten ollaan aika lähellä. Onkohan termitit ottanut mallia kunnossa? Täytyy mennä. I did it. Siellä muutama metri ylöspäin, niin ollaan ihan topissa. Se on ilmeisesti se huippupisto sitten, koska se oli jipii. Ja taputuksia tuohon pääs ylös. Kai siinä pakosta on käytävä. Tähän niitä perinteitä noudattaa. Tästä näkyy tuonne lähtöpisteeseen. Se oli se Watergarden tuolla ja museo. Musta vielä ei. Siellä on joku Woodhall patsassa. Siinä täytyy olla kaukana sitten. Jaha, sitten eteläiseen palatsiin. Kompleksiin. Pääsemme porukalla. Sieltä alkaa jo tulla vihreä. Tulee tämä vihreä aamu. Ei ginitonikin, vaan tonikin esiin. Nyt on se näin. Skolevesi on nautittu sitten kapinoiden seurassa ja sitten on paluumatka edessä. Upeat on näkymät täältä. Kannatti itse tulla käymään Sirigiassa. Siellä se meikäläisen kuljettaja taitaa odotella. Yli 2000 vuotta sitten perustettu kaupunki, jonka raunioillasta nyt ollut pamatkustamassa. Tuohon maailmaan minä en ole vielä hirveästi tutustu. Läyttää haaskata siellä. Nuorisoporukka kuvaa itseään. Vai kuvauttaa, olisiko se niin?
nää kuvaa näitä roskia, jotka on kerätty onneksi yhteen paikkaan tää. Lähden vaeltamaan ylös ja alas. Pyhä maa, Sri Lanka. Ei osannut lukea, kun päästä äänimaisesti. Menin tölkiin sinne, niin heti hyppäs perään. Katselee, mitä siellä on. Voi voi, kun ei löydy sulle koko paperia. Kaikki pitää maistella, mitä siellä on. Kalliolla niin tässä täytyy totta kai olla koopia näytöllä.